Niin lapsukaiset, olemme saapuneet Oulun seudun ympäristökeskukseen ja tänään tutkimme, miten asiat maatuvat. Tässä näemme karhun ulosteen. Kuten viimeksi viikolla tutkimme eräästä artikkelista, saimme selville, että ulosteen pitäisi maatua 1–6 kuukaudessa. Tämä on hämmentävää, koska kyseinen karhun uloste on ollut paikallaan vuodesta 1991. Mistä on kyse? Ehkä saamme vastauksen asiantuntijalta myöhemmin. No, jatkakaamme matkaa. No niin, nyt saavummekin jännittävälle paikalle, missä on kyseessä ulosteen ottopaikka. Ja näin. Kyseessä punainen laatikko, mikä on ulosteen keruu astia. Ja kuten muistamme artikkelista, astian pitäisi maatua 10–50 vuodessa. No, tässä karhu keskittyy näytteen antamista varten. Jatkamme matkaa. Nyt saavummekin jännittävään tilanteeseen, kun saamme haastatella asiantuntijaa. Terve. Minun nimeni on Seppo ja toimin Oulun seudun ympäristöpalveluiden ympäristöasiantuntijana. Viime aikoina olen paljonkin luennoitsenut roskaamisesta ja yrittänyt saada ihmiset ymmärtämään, kuinka hitaasti luontoon heitetyt roskat ja törkypalaset maatuvat. Voi, tämäkin kahvikuppi, niin hyvää kahvia kuin se sisältääkin, se maatuu valitettavan hitaasti. Sitä kestää jopa 3 vuotta, jos sen heittää luontoon. Se on surullista. Tämä sanomalehti, jota minä tässä nyt luen, jos sen heittäisin noin näin ikkunasta pihalle ja kestäisi jopa 3 vuotta, että se maatuisi. Voi, ihmiset tekevät sitä niin paljon, se on niin surullista. Ihmiset roskaavat, minä en voi ymmärtää sitä. Mitä minä tein? Heitin tämän roskan. Sen maatumisessa kestää jopa 2 vuotta. Parempi laittaa se vain roskakoriin, niin kierrätys kyllä hoitaa sen. Tämäkin puutuoli. Sen maatumisessa kestää 100–200 vuotta ja ihmiset heittävät niitä surutta metsään. Se on todella surullista ja valitettavaa. Tahdonkin sanoa teille, älkää rakkaat ihmiset roskatko enää koskaan.